Sitten pidemmittä puheitta, niin mennään käymään läpi tätä asiaa. Ja minun teemani on tässä nyt tämä, että poikien HPV-rokotukset ovat alkaneet. Ja puhun tästä kansallisen rokotusohjelman HPV-rokotusten toteuttamisesta. Ja nämä HPV-rokotukset todella ovat siellä kentällä alkaneet. Me jo näemme jonkun verran tätä asiaa sieltä meidän rokotusrekisterin kautta. HPV-rokotuksiahan tarjotaan nyt myös pojille. Rokotusten painopiste kaiken kaikkiaan on siellä alakoulussa ja HPV-rokotusta tarjotaan kaikille 5- ja 6-luokkalaisille pojille. Ja lukuvuosina, kahtena seuraavana lukuvuotena niin HPV-rokotukset saavat myös kaikki perusopetuksen 7- ja 9-luokkien luokilla olevat pojat. Ja tietysti myös tyttöjen rokotukset jatkuvat kuten ennenkin. Rokotusohjelman rokotteena on Cervarix-valmiste ja lisätietoa sitten ihan tätä perustietoa tästä asiasta löytyy sieltä meidän verkkosivustoltamme tästä HPV eli papilloomavirusrokote-sivuston osiosta. No, joitakin perusteluja olen koonnut tähän diasarjaan tästä, että miksi sitä HPV-rokotetta ehdottomasti kannattaa tarjota myös pojille tässä kansallisessa rokotusohjelmassa. HPV-rokote sinällään ehkäisee kohdunkaulon, emättimen ja ulkosynnyttimen syövän esiasteita ja syöpää, mutta se papilloomavirus aiheuttaa lisäksi osan näistä peräaukon, peniksen sekä pään ja kaulan alueen syövistä. Ja HPV-rokotehan torjuu sitten myös näitä syöpiä. Ja tämä rokote ehkäisee erityisen tehokkaasti juuri niitä papilloomavirustyyppejä, jotka kaikkein todennäköisimmin aiheuttavat sitä syöpää. Ja on hyvin tärkeää, että jokainen nuori saisi tämmöisen oman henkilökohtaisen suojan näitä syöpää aiheuttavia papilloomaviruksia vastaan, koska etukäteen on mahdotonta tietää, kenellä tämä papilloomavirusinfektio kehittyy syöväksi. HPV-rokotuksilla on useita eri hyötyjä. Että tämä HPV-rokote on tietysti nyt se varmin keino suojautua siltä papilloomaviruksen aiheuttamalta infektiolta, syövän esiasteelta ja syöviltä. Ja nämä papilloomavirukset on hyvin herkkiä tarttumaan. Edes kondomi tai suuseksisuoja ei suojaa siltä ihan täysin, koska tämä virus tarttuu muun muassa käsien välityksellä sukupuolielimiä ympäröivältä iholta esimerkiksi. Osa näistä infektioista pitkittyy, jolloin tällainen henkilö, joka on saanut tämän papilloomavirustartunnan ja siitä tämän infektion, niin tätä virusta voi myös silloin tartuttaa hyvin pitkäänkin. Ilman HPV-rokotuksia noin 8 ihmisestä 10 saa tämän vakavalle taudille altistavan tartunnan jossain elämänsä vaiheessa, useimmiten jo nuorena. Pieni osa tartunnoista johtaa pitkittyneeseen infektioon ja näistä osa johtaa sitten syöpään. No, tämä papilloomavirusten syy-osuus tässä eri syöpien synnyssä vaihtelee. Naisilla yleisin tämä papilloomaviruksen aiheuttama syöpä on kohdunkaulan syöpä ja miehillä nielurisan syöpä. Ollaan arvioitu, että sekä tyttöjä että poikia rokottamalla voitaisiin Suomesta estää lähes 300 syöpätapausta vuosittain ja näistä noin 1/3 on miesten syöpiä. Papilloomavirusten aiheuttamista syövistähän osa on sellaisia, ettei niitä voida havaita ajoissa. Ja vaikka syövän esiaste huomattaisiin ajoissa, niin hoitoihin liittyy näitä riskejä. Siksi tämä rokottaminen jo hyvissä ajoin ennen tartuntaa on paras keino estää sitä sairastumista. HPV-rokotusten ansiosta tulevaisuudessa nykyistä harvemmat sairastuu ja kuolee edellä mainittuihin syöpiin. Ja samalla yhä useampi välttyy isoilta leikkauksilta sekä säde- ja sytostaattihoidoilta. Ja HPV-rokotusten ansiosta säästytään myös papilloomavirustartunnan seurausten aiheuttamilta huolilta, peloilta ja kaikenlaisilta arjen hankaluuksilta. Muutama sana tästä kansallisessa rokotusohjelmassa käytettävästä Cervarix-rokotteesta. Se todellakin sitten antaa sen erinomaisen suojan juuri niitä papilloomaviruksia vastaan, jotka aiheuttaa sitä syöpää kaikkein todennäköisimmin. Ja näitä on nimenomaisesti nämä papilloomavirustyypit 16 ja 18. Mutta sitten sen lisäksi rokote antaa ristisuojaa myös papilloomavirustyyppejä 31, 33, 35 ja 45 vastaan. Cervarix-rokotteesta on hyvä muistaa, että tämä rokotehan on saanut myyntiluvan Euroopassa jo vuonna 2007. Ja Suomessa nämä HPV-rokotukset on kuuluneet rokotusohjelmaan jo vuodesta 2013. Ja rokoteannoksia on kaikkiaan tähän mennessä annettu jo yli 533 000. Ja kaikkiaan maailmanlaajuisesti tätä rokotetta on annettu jo yli 90 miljoonaa annosta.
Eli käyttökokemusta on todella runsaasti. No, tästä rokotuksesta saa sen parhaimman hyödyn silloin, kun sen saa nuorena, jolloin sitä papillomivirustartuntaa ei ole vielä todennäköisesti saatu lainkaan. Ja nuorena tämä elimistö myös synnyttää paremmin sitä vasta-aineita papillomaviruksia vastaan. Alle 15-vuotiaille riittää se kahden annoksen sarja ja minimiväli on se 5 kuukautta, mutta on näyttöä siitä, että se vaste paranee, kun väli on pidempi. Ja tämä kahden annoksen sarja tuottaa erinomaisen suojan. Sillä voi tutkimuksissa estää lähes 100% rokotteen kantamien HPV-tyyppien aiheuttamista infektioista. Ja tutkimukset myös osoittavat, että tämä suoja on todennäköisesti myös pitkäaikainen, eli todennäköisesti useita kymmeniä vuosia, ehkä jopa elinikäinen. 15 vuotta täyttänyt tarvitsee sen 3 annoksen rokotussarjan, ja me suosittelemme siinä tällaista aikataulua, että ensimmäinen annos 0, toinen annos 1 kuukauden päästä ja 3. annos 6 kuukauden päästä ensimmäisestä annoksesta. HPV-rokotuksiin oikeutettu oppilas voi täydentää tätä puutteelliseksi jäänyttä HPV-rokotussuojaansa myöhemmin, jos rokotussarja on yläkoulun loppuessa jäänyt kesken jostain syystä. Siellä ammattikouluissa ja lukiossa ei oikeastaan enää ole tarkoituksenmukaista aloittaa sitä rokotussarjaa. Mitä rokotteita tästä serveysrokotuksesta voi sitten tulla? Tavanomaisimmin siitä, jos tulee jotakin, niin on paikallisreaktio, pistosalueen kipu, kuumotus, turvotus. Voi tulla lieviä ohimeneviä yleisoireita, päänsärkyä, huonovointisuutta, lihassärkyä, lämpöilyä. Ja nämä paikalliset yleisoireet alkaa yleensä sitten, jos niitä tulee, niin parin vuorokauden sisällä rokottamisesta. Ja ne kestää muutamia vuorokausia. Niitä voi hoitaa hyvin kuume- ja kipulääkeellä. Ja nämähän eivät koskaan estä jatkorokotuksia. Varsinaiset allergiset reaktiot ja anafylaksia rokottamisen jälkeen ovat hyvin harvinaisia. Sen sijaan semmoinen erityisen tavallinen tapahtuma on pyörtyminen rokotuksen yhteydessä tai heti sen jälkeen tai vähän sen jälkeen, kun se ensinnäkin siihen rokottamiseen liittyvä jännitys on hävinnyt. Tyypillisesti siellä kouluissa pyörtyminen voi tapahtua vaikka vasta siinäkin vaiheessa, kun lapsi tai nuori palaa sinne omaan luokkaansa sieltä terveydenhoitajan vastaanotolta. Olen tähän esitykseen koonnut myös muutaman sanan tästä rokotteiden kehityksestä ja tuotannosta, jota säädellään ja valvotaan siis todella tarkoin. Et ennen kuin rokotteet voidaan ylipäätänsä ottaa käyttöön, ne käy läpi tarkasti määritellyn myyntilupaprosessin. Ja rokotteethan on tämmöisiä niin sanottuja biologisia lääkevalmisteita. Tämä biologisten lääkkeiden valvonta on aina ollut erityisasemassa EU-lainsäädännössä. Olen laittanut tähän muutaman linkin tähän diaan, joita pitkin pääsee katsomaan lisätietoa tarvittaessa. Ja lääkevalmisteiden, myös siis rokotteiden seuranta jatkuu myös markkinoille tulon jälkeen. Ja tässä on myös 2 kätevää linkkiä teille avuksi ammattilaisille. Nämä linkit johtavat lääkealan turvallisuuskeskuksen Fimean lääkkeiden turvallisuusosioihin, ammattilaisille kansalaisille tarkoitettuihin osioihin. Ja se rokotteiden laadunvalvonta on tosi tarkkaan säädeltyä. Ja näistä laatuvaatimuksista niin säädetään täällä Euroopan neuvoston julkaisemassa Euroopan farmakopeassa. Ja lisäksi rokotteiden valmistajilla on omia tämmöisiä viranomaisvaatimuksia, tiukempiakin omia laatuvaatimuksia. Tämä lääkevalvontaviranomainen myöntää rokotetehtaalle tuotantoluvan ja suorittaa siellä sitten säännöllisesti toistuvia tarkastuksia. Myös valmistaja tarkkailee sitä tuotantoansa jatkuvasti. Ja jokaisesta rokoteerästä lähetetään näyte ja valmistusprosessin asiakirjat EMAan, eli Euroopan lääkevalvontaviranomaisen valvontalaboratorioon tarkistettavaksi. Ja valmistaja vapauttaa rokoteerän myyntiin sitten, kun lääkeviranomainen on hyväksynyt sen. Suomen päässä lääkevalvontaviranomainen Fimea tarkistaa, että jokainen Suomeen saapuva rokoteerä on hyväksytty tällä tavoin. HPV-rokotusten jälkeen voi ilmetä niitä oireita, ja ne ei tosiaan välttämättä johdu rokotuksesta. HPV-rokotuksiin on etenkin sosiaalisessa mediassa ajoittain yhdistetty vakaviakin oireita tai sairauksia. Usein rokotuksiin liitetään erilaisia tauteja, joiden alkuperäistä tai synnystä ei ole tietoa välttämättä. Ja
aika monesti on juuri niin, että tämmöisissä sosiaalisessa mediassa kiertävistä asioista, niin näistä ei ole kuitenkaan varsinaista tieteellistä näyttöä. Esimerkiksi kun joidenkin sairauksien tai oireiden yleisyyttä on verrattu laajoissa tutkimuksissa rokotetuilla ja rokottamattomilla, on todettu, että ne on olleet molemmissa ryhmissä yhtä yleisiä. Tai että jotkut tietyt taudit ja oireet on alkaneet yleistyä jo ennen kuin rokotukset on aloitettu. Lisätietoa näistä rokotuksen turvallisuuteen liittyvistä asioista on koottu sinne meidän verkkosivuston HPV-rokoteosioon, ja sieltä löytyy erillinen usein kysyttyä HPV-rokotuksista alisivut, ja siellä vielä tämmöinen oma alisivu HPV-rokotusten turvallisuudesta kysyttyä. No, mitä kaikkea me olemme sitten täällä THL:llä tehneet teidän työnne avuksi siellä? Meillä on nyt ihan uudet materiaalit. Juttelen hetken näistä materiaaleista ja tiedottamisesta ja rokotuksista ihan käytännössä. Tässä näkyy tämmöistä uutta kuvailmettä, ja tämä uusi kuvailme siis kuuluu tähän kansalaisille suunnattuun hpv-rokote.fi-sivustoon, jossa on tietoa koottuna perheille, lasten ja nuorten huoltajille, ja tämä ilme uusiutuu viikolla 36 tällä sivustolla. Itse tekstit on siellä jo kaikki päivitetty, mutta sitten tämä varsinainen ilme uusiutuu sitten tosiaan. Se on ensi viikko, tuo viikko 36 nyt tässä vaiheessa. Myös siellä sivustolla on HPV-rokote, missä on päivitetty. Sinne voi ohjata ihmisiä, samoin kuin tuolla sivulla. Ja terveydenhoitajan ja kouluterveydenhuollon työn tueksi meillä on kokonaan uudet esitteet A4 ja A5 koossa. Nämä löytyvät nyt jo tuolta meidän verkkosivuiltamme, itse sieltä infektiotaudit ja rokotukset sivuston HPV-rokoteosiosta, kuin yhtä lailla tuosta äsken mainitusta kansalaisille suunnatusta osiostakin. Meillä on kokonaan uudet julisteet ala- ja yläkouluikäisille, ja te olette näitä esitteitä ja julisteita saaneet sinne tilatakin sinne omaan kuntaanne sitten käytettäväksi. Näiden julisteiden ja esitteiden painatus ja postitus on käynnissä, ja me olettaisimme, että valtaosa kunnista sitten saisi nämä uudet materiaalit jo tuohon syyskuun puolivälin tuntumaan mennessä. THL tekee myös tämmöisen Wilma-viestipohjan teidän työnne avuksi. THL valmistelee myös kouluterveydenhuollon ja opettajien avuksi tämmöisen videon, jota voi käyttää koulussa apuna papilloomaviruksesta ja HPV-rokotuksesta keskustelua. Ja sitten tietysti on myös muita tämmöisiä työssä auttavia sivustoja, että esimerkiksi syöpäjärjestö ylläpitää tämmöistä nuorille suunnattua Fressis-sivustoa, joka ehkä sitten varmasti osalle kouluterveydenhoitajista ja kouluterveydenhuollon henkilöstöstä onkin jo valmiiksi tuttu. Linkki siihen löytyy tästä diasarjasta. Mitä muuta THL tekee sitten teidän toiminnan tueksi, niin kaikille poikien huoltajille, kaikille niille pojille, jotka ovat oikeutettuja HPV-rokotuksiin, niin huoltajille lähetetään HPV-rokoteesite. Ja tämän esitteen postitus käynnistyy syyskuussa. Kun me postitamme koko Suomen läpi, niin se kestää ehkä arviolta noin 3 viikkoa. Tämä ei missään nimessä korvaa sitä paikallista tiedottamista. Tämmöiset kirjeet saattaa siellä kotona hävitä, ja ne voi mennä mainospostin mukana roskikseen ja kaikkea muuta tällaista. Että aivan ehdottomasti niin tämä ei korvaa missään nimessä sitä paikallista tiedottamista. Ja nyt kun te olette tilannut niitä esitteitä sinne kuntiin, niin niitä voi laittaa koteihin poikien matkassa. Ja sitten muistutamme, että tätä esitettähän pääsee jo nyt printtaamaan sieltä THL-sivustoita, ja niitä voi jakaa siellä sitten sitä matkaa, kun näitä HPV-rokotuksista tiedotetaan perheitä. Tässä näkyy vielä meidän uusien julisteiden ilme, ja kaikki materiaalit tulee. Nämä julisteet on siis tehty suomeksi ja ruotsiksi, ja on erikseen julisteet alakoulu- ja yläkouluikäisille. Kieliasioista kysytään, kieliversioista kysytään paljon. Olemme suunnitelleet myös tekevämme tietoa eri kielillä. Nämä on tulossa nyt verkkosivuille, eli tämmöinen esitteen sisältöä vastaava sisältö on tulossa useilla eri kielillä sinne infektiotaudit rokotukset sivuston HPV-rokotesivulle.
jossa on, jonne luodaan tai jossa on just jo luotuna tämmöinen materiaaliosio, että ihan huulilla on tämäkin. On tähän diaan koonnut tämmöisiä muutamia muita lähteitä, mitä voitte tässä vaiheessa muutenkin hyödyntää sitten työnne tukena. Eli Euroopan unioni ylläpitää tämmöistä uutta verkkosivustoa, Vaccination Info-verkkosivustoa, ja siellä on oma lyhyt osio HPV, eli papilloomavirus aiheesta. Ja kannattaa huomata, että sillä sivulla, niin sieltä oikeasta yläkulmasta pääsee valitsemaan useita eri EU-alueen kieliä. Sitten on ECDC, eli Euroopan tautiviraston sivustot, jossa on myös tekstiä englanniksi papilloomavirusaiheesta ja sen torjumisesta. Ja siinä osiossa on useampikin eri sivu, että kannattaa niitäkin kurkata. Ja sen lisäksi myös WHO-sivuilta löytyy HPV-aihe englanniksi, ja sieltä löytyy tietoa myös muun muassa venäjäksi ja ranskaksi. Hyvin tärkeää on tiedottaa sekä siis poikia että heidän vanhempia näistä rokotuksista. Kertaan tässä näitä ydinviestejä, mitä siellä voi tuoda esille. Eli pojillakin on nyt vihdoin oikeus saada se HPV-rokotus maksutta osana kansallista rokotusohjelmaa. Kannattaa kertoa, miksi rokotetaan, mitä hyötyä siitä rokotteesta on pojille, mitä haittoja voi olla odotettavissa ja minkä ikäisille rokotetta tarjotaan. Kannattaa korostaa sitä, että rokotus antaa suojaa etenkin rokotteen saaneille itselleen, mutta että myös laajentamaan tätä HPV-rokotuksia koskemaan myös poikia, niin ehkäisemme sitten entistä paremmin papilloomavirusten leviämistä. Ja että nämä rokotukset parantaa kaikkien nuorten suojaa juuri niitä papilloomaviruksia vastaan, jotka ovat niitä merkittävimpiä syövän aiheuttajia. Miten kannattaa tiedottaa, niin todellakin voi ohjata lasten ja nuorten vanhempia, huoltajia ja myös näitä ihan näitä yläkouluikäisiä voi ohjata tälle kansalaisille suunnattulle verkkosivustolle hpv-rokote.fi. Ja rokotteestahan voi kertoa vaikka Wilma-viestillä tai vanhempainillassa. Voi myös printata, laittaa paperisen viestin tai esitteen kotiin ja voi myös soittaa tai laittaa tekstiviesti. Mikä toimintatapa kullakin alueella vain parhaiten sopii käyttöön, niin sillä sitten kannattaa mennä. Tätä on meiltä kysytty aika paljon, että tarvitseeko kysyä nyt erikseen huoltajilta kantaa HPV-rokotukseen. Ja nyt tässä viidesluokkalaisen laajassa terveystarkastuksessa, niin huoltajathan voi kysyä lääkäriltä kaikenlaista, esimerkiksi papilloomaviruksen aiheuttamasta tautitaakasta tai rokotteen tehosta ja turvallisuudesta. Ja samalla tämä huoltajien oma kanta HPV-rokotukseen voidaan kirjata ylös. Kun sitten perheille tiedotetaan näistä muilla luokka-asteilla olevien poikien HPV-rokotuksista, niin huoltajilta voidaan samalla kysyä esimerkiksi sillä Wilma-viestillä tai mikä tapa on parhain kussakin paikassa, niin että onko sille rokotteen antamiselle jotain estettä. Jos ei mihinkään ei vastata tai ei tiedetä tätä vanhempien kantaa, niin rokotusta voi siirtää ja kysytään sitten myöhemmin huomioiden lapsen ja nuoren kypsyysasteen. Ja tämä HPV-rokotus ei ole millään tavalla sellainen erityistapaus, että lapsia hoidetaan terveydenhuollossa yleensäkin vanhempien kanssa yhteisymmärryksessä siten, että myös lasta tulee kuulla hänen kehitystasonsa sen salliessa. Jos vanhemmat kieltää sen rokotuksen tai ei ota kantaa, niin terveydenhoitaja voi tarjota sen ja kouluterveydenhuollossa voidaan tarjota rokotetta sitten ylemmillä luokkatasoilla uudestaan. Jos te arvioidaan nuoren olevan kypsä päättämään rokotuksesta ihan itse, niin rokotteen voi antaa vanhempien kannasta riippumatta. Ja viime kädessähän nuori aina sitten itse päättää rokotteen ottamisesta, eli väkisinhän ei ketään rokoteta. Kerrataan vielä vähän tätä ihan käytäntöä. Eli alakouluikäisten rokotuksissa niin kaikkien lasten vanhemmille ja huoltajille kerrotaan tästä papilloomaviruksen aiheuttamista taudeista ja HPV-rokotuksesta siellä viidesluokan laajassa terveystarkastuksessa, johon huoltajat kutsutaan. Ja tosiaan kannattaa niitä esitteitä ja tietoa toimittaa kotiin ajoissa, eli muiden näiden viiden luokan terveystarkastukseen liittyvien kaavakkeiden mukana. Ja rokotus voidaan antaa jo tällä käynnillä tai erillisellä käynnillä. Kun ensimmäinen rokotus annetaan viitosluokalla, niin toinen annos voidaan hyvin antaa silloin sitten kuudennen luokan terveystarkastuksessa. Jos rokotussarja aloitetaan kuutosluokalla, niin pitäisi pyrkiä antaa se kahden annoksen rokotussarja
alakoulun aikana. Näin ihan siksi, että koulu useimmilla sitten vaihtuu. Mutta maailman aikaa, jos tämä ei ole mahdollista. Tärkeintä on, että sovitaan siellä alueella, miten toimitaan. Toisen annoksen voi myös antaa 7-luokalla, etenkin näissä yhteiskouluissa, joissa on sekä ala- että yläkoulu samassa, niin tämä voi olla hirveän toimiva käytäntö. Kunhan muistetaan, että 2 annoksen sarjassa tämä annosten minimiväli on 5 kuukautta. Ja hyvin tärkeää on, että sitten muistaa yläkoulussa tarkistaa, että onko se HPV-rokotus siellä alakoulussa annettu ja tarvittaessa täydentää se sarja. Yläkoulussa olevien poikien tämä catch-up, eli tämä täydennysrokottaminen, niin kaikilla yläkoulussa oleville pojille tosiaan nyt tarjotaan sitä mahdollisuutta saada se HPV-rokote. Ja näitähän toteutettiin siis nyt lukuvuosina 2 seuraavana lukuvuotena. Näitä yläkouluikäisiä voi itseään ohjata jo sinne HPV-rokotesivustolle, kun kerrotaan tästä HPV-rokotteesta. Ja nämä papillomavirusasiat ja HPV-rokotukset voisivat olla esillä vaikka terveyskasvatus- tai biologia-aiheessa siellä koulussa. Ja sitten tämä julisteiden ilmehän on erilainen tänne yläkouluikäisille. Ja perusperiaatteena on rasittaa mahdollisimman vähän kouluterveydenhuollon kapasiteettia. Ja pyritään antamaan nämä yläkouluikäisten rokotukset terveystarkastusten yhteydessä. Eli 7-luokkalaisille annettaisiin ensimmäinen annos 7-luokan ja toinen annos 8-luokalla. Ja 8-luokkalainen saa rokotukset vastaavasti 8 ja 9-luokalla. No 9-luokkalaisten rokotukset on vähän poikkeus, koska osa heistä tarvitsee sen 2 ja osa tarvitsee sen 3 annoksen sarjan. Rokotuksen järjestämisestä, niin etenkin nyt näin korona-aikana, niin tämä koronatilanne aiheuttaa, me ymmärrämme, että se aiheuttaa nyt epävarmuutta näiden rokotusten suunnitteluun ja voi vaikuttaa syksyn rokotusjärjestelyihin eri tavalla eri alueilla. Ja sitä kunnan kouluterveydenhuollon on nyt sitä arvioitava sitä kulloistakin rokotteiden tarvitetta ja suunniteltava ne rokotetilaukset tuollisesti. Siitä huolimattahan näitä yllätyksiä voi tulla, yhtäkkiä joku kokonainen luokka saattaa olla siellä vaikkapa kotona karanteenissa 2 viikkoa. Sitten sitä toimintaa pitää vaan muuttaa ja siellä pitää tehdä muutoksia tarvittaessa jopa sitten ihan niihin rokotteiden tilausmääriin ihan sen rokotteiden käytön mukaisesti. Ja kouluterveydenhuollon ja alueen sairaala-apteekkien ja lääkekeskusten pitää tehdä tämmöistä yhteistyötä, jotta sitten nämä sairaala-apteekit ja lääkekeskukset voi ylläpitää alueen tarpeita vastaavaa HPV-rokotevarastoa, sillä siellä koulussa ei saisi säilyttää kuin semmoinen 1 kuukauden verran, niin kuin tarpeen mukaisen verran näitä HPV-rokotteita siellä koulun tiloissa. Ja nimenomaisesti juuri tämä johtuu siitä, että se tilanne voi muuttua nopeastikin eri alueilla ja suunnitelmia voi joutua muuttamaan, niin ei varastoida siellä turhaan liian isoja määriä. Ja sitten kun näitä rokotuksia järjestetään, niin kannattaa ottaa huomioon ne koronavirukseen liittyvät ajantasaiset kansalliset ja paikalliset viranomaisohjeet, jotka koskevat erilaisten tilaisuuksien järjestämistä. Tässäkin on linkki siihen tällä hetkellä voimassa olevaan ohjeeseen, ja tämä linkki löytyy myös sieltä meidän HPV-rokoteverkkosivulta. Tässä vielä kertauksena, että miltä tämä lasten ja nuorten rokotusohjelma oikeastaan nyt sitten näyttää, kun pojat on otettu mukaan tähän HPV-rokotusten piiriin. Ja kyllähän meidän rokotusohjelmamme suojaa lapsia menestyksekkäästi useilta eri taudeilta. Kiitos tarkkaavaisuudessa ja voin vain todeta, että lasten ja nuorten terveystarkastukset ja rokotukset on tärkeitä myös poikkeusoloissa. Ja kiitos kaikille teille, jotka teette hurjasti töitä siellä lasten ja nuorten terveyden